Ihminen Parta-Matti tässä, terve. Kukaan ei ole koskaan kysynyt multa, että hei Matti, minkäs kokoiset ne mun farkut nyt oikeasti on? Niin minäpä kerron. Lyhyt vastaus on, että ne ei ole minkään kokoiset, ellet osta tietyn maalaisia housuja. Kun ostat vaatteita, niin yleensä valmistaja ilmoittaa aika tarkkaan, mitkä on niiden senttikoot, mutta farkut, joka on ehkä se yleisin vaate maan päällä, niistä ilmoitetaan tuumakoko. Ja varmaan pohdit, että miksi tietyllä valmistajalla sulla menee toinen tuumakoko ja sitten toisella valmistajalla taas toinen tuumakoko, ja siihen on valitettavasti syynsä. Veikkaisin jossain 70-80-luvulla, niin farkkujen tuumakoot on edelleen pitänyt paikkansa. Jos sun vyötärä on ollut 32 tuumaa leveä, niin sä oot ostanut 32-tuumaiset housut ja kaikki on ollut erittäin hyvin. Mutta sitten on lähtenyt elintaso nousemaan ja me länsimaalaiset ollaan lihottu ja sehän on erittäin huono asia vaateteollisuudelle, mutta heillä on ollut ratkaisu. Ai sä oot lihonnut 15 kiloa. Ei haittaa, mahdut edelleen samankokoisiin housuihin. Eli farkuihin tuli varmaan joskus 80 ja 90-luvulla tämmöinen turhamaisuuskoko, vanity sizing, jossa ikään kuin myydään mielikuvaa siitä, että mahdut juuri niihin housuihin. Tässä on nyt hyvä esimerkki farkuista, mitkä mä oon ostanut Jenkeistä, ja nämä on merkitty, että nämä on kokoa 38 tuumaa. Mutta kun mä mittaan näiden vyötäränauhan, niin se onkin 107 senttiä, ja tehdään sitten pieniä laskutoimituksia. Tässä on melkein 43 tuumaa. Se on huonoa bisnestä lähteä myymään noin potraa housua meikäläiselle, koska sehän kuulostaa ihan kammottavalta luvulta, mutta valitettavasti se pitää paikkansa. Eli me ollaan kaikki aika paljon potremmassa kunnossa kuin mitä farkujen tuumakoko antaa ymmärtää. Mutta lupasin poikkeuksen ja semmoinen löytyy. Ei niin yllättäen Japanista. Japanilaiset merkkaavat housukokonsa edelleen juuri niin kuin ne valmistetaan. Veikkaanpa sen takia, että he eivät ole lihonneet, he eivät ole turvonneet, vaan ovat edelleen hoikkia samanmittaisia, niin heille on helppo edelleen myydä 32-tuumaisia farkkuja 32-tuumaisille ihmisille. Tässä on yhdet mun suosikkihousuista. Nämä on koko 44. Nämä on just mulle pikkasen leveät, mutta hirvun mukavat jalassa. Upea merkki ensinnäkin. Big John. Kyllä, nämä on kokoa 42 tuumaa, eli tämä on just se vyötäränauha, sen 107 senttiä, täydelliset housut. Jossain vielä osataan.